Arvoisa puhemies, kuten on tullut mainittua aikaisemminkin, niin romahdus on väistämätön. Me pitkitämme vain sitä ja pahennamme kuplaa. Kaikki on mennyt niiden nuottien mukaan, millä tästä saadaan mahdollisimman suuri tuho aikaiseksi. Tuho saadaan aikaiseksi sillä, että velkaannutetaan rahajärjestelmä mahdollisimman pahoin. Lisääntyneellä velanotolla tuodaan talouteen ylimääräistä rahaa, joka kuitenkin tulevina vuosina pitäisi siis maksaa pois. Kun tämä velan lisääntyvä määrä ja sitä kautta ostovoiman suurentuminen tulee tiensä päähän, silloin joko talousmahdit voivat herätä, valtiot voivat herätä, että jotain tuli tehtyä väärin. Tai sitten ei herätä ja tehdään se, mitä ei pitäisi tehdä. Seuraava vaihe on, kun valtiot velkaantuvat. Valtiot, kunnat ovat näinä nousuvuosina laittaneet budjettinsa noin nollatasolle, jolloin siinä vaiheessa, kun ylimääräiset verotulot siitä luottokuplan syntymästä poistuvat, valtiot aloittavat velkaantumisensa. Suurin virhe, mitä tämän jälkeen voi tehdä, on kiristystoimenpiteet. Nyt me olemme EU-alueella tekemässä kollektiivisesti tätä. Olemme kiristämässä toistemme kurkusta, että nyt pitää kiristää. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa edelleenkin pienenevää ostovoimaa, likviditeetin pienenemistä raha-alueella. Entä jos tämä käy koko raha-alueelle? Ja näinhän se on käymässä. Tällä vakautuspaketilla, joka on nyt tulossa, me sidomme yhä suuremman ristikon valtioiden välille. Myöskin valtioiden välinen painostus toisiaan kohtaan tulee tässä lisääntymään. Tätä harjoitusta on tehty Latvian kanssa, Islannin, Viron. Mitä me tiedämme näistä maista? Me tiedämme, että Latviassa palkkasumma on tippunut 40%. Miettikää omalta kohdaltanne, mitä se tarkoittaa, kun tämä saavuttaa Suomen. Islannissa tämän vuoden arvio menee yli 50% pudotukseen 2 vuoden sisällä. Irlanti, siellä on tipahtanut 10%. Irlanti on hieman samassa veneessä Suomen kanssa, eli siellä erittäin ankaralla valtion velkaantumisella on pidennetty ja pahennettu kuplaa. 2 vuodessa Irlannin valtionvelka suhteessa bruttokansantuotteeseen on noussut 25–64. Irlannin kupla on mitä suuremmalti juuri puhkeamassa. Maat yksitellen tulevat tippumaan tähän samaan kuoppaan, mihin jo moni maa on tippunut. Tässä annetaan viimeisiä tekohengityksiä. Kun nämä kiristystoimet isommassa mittakaavassa alkavat koskea, kun tähän tulee isompia maita mukaan, palkkasumma tulee tipahtamaan erittäin rankasti koko euroalueella. Tällä hetkellä mennään lievää pudotusta. Sen jälkeen alkaa todellinen deflaatio. Omaisuusarvot alkavat tipahtamaan. Valtioiden ja kuntien velkaantuminen ei pysty pitämään niitä kovin pitkään yllä. Kun omaisuusarvot tipahtavat, alkaa moral hazardin viimeinen vaihe. Siinä vaiheessa raha ottaa haltuunsa kaiken, mikä järkeväksi katsoo. Jos mietitään esimerkiksi Suomen valtion velkaantumistahtia, Suomen valtio ottaa vuositasolla velkaa kutakuinkin lähestulkoon koko pörssiomistuksensa. 1 vuoden velkaantumisella meiltä viedään Fortumit, Finnairit ja kaikki muutkin. Ihmettelen suuresti, että kukaan ei mieti näiden lukujen todellisia mittasuhteita. Miten te kuvittelette, että Eurooppa selviää siitä yli 2 000 miljardin vuositason
velkaantumistahdista. Sillä ylläpidettiin viimeiset 2 vuotta taloutta. Kun se on poistunut, niin käytännössä 2000 miljardia ostovoimasta on poissa euroalueella. Tämä siis vuositasolla. Ensimmäinen vuosi tämän tapahtuman jälkeen, eli velkakupla käytännössä puhkesi lokakuussa 2008. Ei se ollut Lehman Brothersin aikaansaannoksia, ei se ollut epäluottamusta rahamarkkinoilla, vaan velanoton maksimit alkoivat tulla vastaan. Silloin hävisi 2000 miljardia vuositasolla ostovoimasta euroalueella. Jotta saatte hieman mittasuhdetta, niin mietitään euroalueen öljynostoja. Euroalueelle ostetaan öljyä 200 miljardilla vuodessa. Sillä summalla olisi siis voinut rahoittaa öljyostot 10 vuodeksi. Puhutaan, että Aasiasta olisi pitänyt tulla uusi veturi talouteen. Eihän se ollut näissä suhteissa missään tapauksessa mahdollista. Aasian vienti euroalueelta on 60 miljardia, tuonti reilut 100 miljardia isompi. Ei ole missään mittasuhteessa tähän 2000 miljardiin. Kun tämä kupla puhkesi, silloin 2008 lopussa siis, siitä lähti seuraava vyörytys, eli valtioiden velkaantuminen käyntiin. Ja sen vuositahti on ollut 1000 miljardia. Nyt ollaan siirtymässä siihen vaiheeseen, että saatamme euroalueen maat toistensa kurkkuun, olemme toistemme velkojen takaajina. Tämä peli loppuu erittäin pian. Tämä ei kestä 2 vuotta ennen kuin euro romahtaa. Edustaja Jaskari kysyi täällä, että pitäisi olla vaihtoehtoja. Silloin kun Jaskari vielä väitti kiven kovaan muutama vuosi sitten, että ei Suomea kohtaa mikään lama, minä kerroin silloin jo, mitä pitää tehdä. Ja se on juurikin se setelirahoitus. Sen ovat tehneet USA kautta aikojen. USA on omaa kuplansa kasvattanut 1930-luvulta asti. Siitä lähtien velkasummat ovat nousseet. USA on osannut käyttää kaikkia mahdollisia keinoja, jotta tämä ei olisi niin ilmiselvää muille maille, jolloin USA kuplaluototuksellaan on luonut valuuttaa. Heidän oma valuuttansa on silloin ollut vahvana ennen kuin muut huomaavat. Ja kun kupla on mennyt tarpeeksi pitkälle, dollarin arvo on tipahtanut, mutta siinä vaiheessa on dollaria jo pystytty siirtämään muualle ja näin tämä jatkuva kuplatalous on USAsta onnistunut. Arvoisa puhemies, Saksa on tehnyt tätä samaa meille. Meitä on petetty vähintäänkin 2 kertaan. Saksa oli oman luottokuplansa päässä jo 1900-luvun loppupuolella. Jos katsotte sieltä, millaisia velkamääriä saksalaisilla oli, siellä on 2 000 miljardia velkaa. Saksa olisi romahtanut, jollei olisi yllytetty muuta euroaluetta ja Eurooppaa kulutusjuhliin. Saksan kotitalousluotot eivät ole lisääntyneet koko kuplan aikana. He olivat jo tapissa. He ovat pystyneet häivyttämään omat velkansa tässä myllerryksessä. Tälläkin hetkellä Saksan vaihtotase on plus 5 miljardia kuukausitasolla. Saksa on hoitanut leiviskänsä hyvin. Saksan suurin riski toki piilee siinä, että Saksalla on paljon saatavia sieltä sun täältä, joita se nyt yrittää sitten paikata myöskin muiden takauksilla. Jos tätä peliä ei vihelletä poikki tai erittäin tuntuvaa setelirahoitusta aleta, niin valtiot tulevat ajautumaan konkurssiin. Setelirahoitus on yksinkertaisesti ainoa. Se olisi vain pitänyt aloittaa paljon aikaisemmin, jolloin inflaation kautta olisi pystytty tätä kuplaa jatkamaan, eikä se olisi karahtanut niin pahasti käsille valtioille ja yksityishenkilöille. Sen vuoksi en voi missään tapauksessa tätä hullunmyllyä olla omalta osaltani jatkamassa. Äänestän ehdottomasti vastaan tässä Kreikka-paketissa. Jostain kautta se herätys on tultava. Ja täälläkin on järkeviä puheita siitä, että ne pitäisi saada sinne
pankeille siirrettyä näille rahoittajille. Täällä kun joku vielä kysyi, että onko lainanottaja syypää vai antaja, niin kyllä lainanantajalla on vastuu myöskin. Lainanottajalla on, mutta jos meillä Suomessa sanotaan, että meidän taloutemme jatkaa nousuaan, rakettimaista nousua koko ajan, ja asuntojen hinnat nousevat koko ajan, jos tätä toitotetaan valtion toimesta, kaikkien ekonomistien, niin onko se yksittäinen asunnonostaja, onko hän se suurin paha, vai onko kenties jotain muutakin vialla?